tärkeä vuorossa näkyy toiseen parantoon, että hyvin komastelun on saanut Olason uuri Ia. Ja siellä tuommoinen Rinna Brötteli, ja samaan aikaan se on nyt kuulvera Jero Urta, niin jatkaa sinne A. Sen sitten on sinne uusi hintoja kuuntelut, ja samaan aikaan Ahtoon kilometrin hintoja Grimman. Sano on saanut Olason sen kuulvera, kuttiin kuulvera, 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 Sæmundur búinn að hlaupa 49